Mitä kylälle tapahtuu, jos sinne putoaa pommi? No? Kylä lähtee! Miten Karrikivi sai potkut? No? Joo, se antoi. Mitä Batman sanoi Robinille ennen kuin he nousivat autoon? No? Nouse autoon. Mä olisin selvinnyt tän nyt ilman taustatukea siellä. Kuka oli Asterixissa ja Obelixissa aamupala vastaavana? No? Beetavix. Mitä kotityötä, Ras? Tätä ei helpolla, että me ollaan huonekavereita reissuilla vielä. Tää on ihan hiittely. Noniin. Ei, nyt vaiheta. Mä me keskittyy. Mikä on maailman kovin nörtti? No? Hämähäkki. Se on kuin koko ajan verkossa. Muut toivoke, Mika toivoa. Pienellä latauksella näki äijän valmista tällä. Arkkitehdille sattui vahinko. Oli käytävä vessassa. Se piti käydä vessassa. Ei se noin. Ei se noin mennyt se vastaan. Noin se meni. Mistä tietää esiintymislava olevan vinossa? No. Lauri Tähkän naamaa suorassa. No niin, poikki. Turku kiittää. Turku kiittää.